Lappeenrannan linnoitukseen on avattu uusi luonto- ja kulttuuripolku. Sen avulla alueen luonto, kasvit ja rakennus- ja kulttuurihistoria tulevat helposti kaikkien tietoisuuteen. Polun varteen on asennettu 11 opastaulua, jotka on laadittu monen ammattilaisen yhteistyönä. Etelä-Karjalan museon rakennustutkija Sini Saarilahden kanssa juteltiin aiheesta ja hänkin oli ajatellut, että ehkä voisi tuoda linnoitusta vielä paremminkin kaupunkilaisille ja turisteille esille. Ja hän myös ymmärsi tämän niin kuin rakennus- ja kulttuurihistorian ja kasvillisuuden historian lomittumisen ja kuinka ne niin kuin kertoo samaa tarinaa tältä linnoitusniemeltä. Itsellä ajatus tähän luonto- ja kulttuuripolkuun varmaan syntyi jo ihan silloin, kun muutin Lappeenrantaan 3 vuotta sitten. Ja huomasin, että tällä linnoituksella ei ole maastossa mitään, mikä kertoo tästä alueesta. Tämä on historiallinen kaupungin helmi, arvostettu alue, suosittu matkailijoiden ja ulkoilijoiden keskuudessa. Ja ihmiset hirveästi tästä kyselee aina kaikkea, että mikä tämä on, historia ei näy missään. Anna Vuori ja Kimmo Saarisen kanssa alettiin sitten järjestää näitä kulttuurikasvikierroksia, eli yhdistettiin tämä elävä kulttuuriperintö historiaan, arkeologiaan ja rakennuskulttuuriin. Nehän nivoutuu hienosti toisiinsa tällä linnoituksella. Ne oli tosi suosittuja nämä meidän kierrokset. Kesäsin niitä tehtiin 2-3 kesässä. Ja siitä sitten ensimmäisten kierrosten jälkeen syntyi ajatus, että hei, nämä tiedot pitäisi saada kaikkien käyttöön ja näkyviin tänne linnoitukselle. Siitä me alettiin pikkuhiljaa jalostamaan tätä ajatusta ja päätettiin viedä tämä sitten ihan maaliin asti ja tehdä tämä erittäin huolella ja hyvin. Anna Vuori otti minuun yhteyttä, tuli käymään minun ideripuodilla ja ihan suoraan kysyi, että olisiko minulla kiinnostusta tehdä kuvitusta linnoituksen luonto- ja kulttuuripolun tauluihin, ja toki oli. No siinä oli oikeastaan tämä Lehmusten kaupunki toisen Lehmuksen lehden siihen mukaan, ja sitten siinä oli Helipukin, voisi sanoa, kuningatar-idea, että Heliltä lähti tämä ottaa se kolmion muoto sieltä Bastiljoonien niin kuin karttakuvasta. Ja siitä syntyi sitten se harjakatto ja sitten se muutamien luonnosten kautta sitten päätyi tähän lopulliseen muotoonsa. Sitten minun tehtäväni oli tässä projektissa tehdä tekstit noihin opastauluihin. Museoväki kertoi niiden taulujen paikat ja sitä, mitä niihin suurin piirtein historiasta haluttiin. Ja historiahan on minulle entisten töideni jäljiltä hyvin tuttu. Ja biologit antoivat sitten tietoa luonnosta ja kasveista, joista sitten opin monia hyvin mielenkiintoisia asioita tämän työn aikana. Minä itse tein muutama vuosi sitten täällä linnoituksen alueella kasvistokartoitusta. Ja sinä kesänä tuli kierrettyä koko linnoitus läpeensä. Tuli vierailtua myös semmoisissa paikoissa, missä tavallisesti ihmiset eivät ehkä käy. Jokainen kolkka. Ja silloin ehkä avautui se, kuinka monipuolinen ja monimuotoinen paikka tämä on. Nähkää linnoitus historiallisin silmin. Täältä tämä meidän kaupunki on lähtenyt kehittymään. Tänne historia on jättänyt jälkiään ja nyt näiden taulujen kautta on mahdollisuus sukeltaa siihen aikaan ja kulkea sitä polkua kulttuurin ja kasvien merkitsemää tietä tähän hetkeen. Tutustukaa, ottakaa aikaa, viihtykää, etsikää ja tutkikaa. Me ollaan tehty teille kartta.